you start the video? Moi, That's it? minä olen Emil. Sä olet Jui, right? Yeah, exactly. Yeah. Eli tänään mä opetan lisää Emilille suomea. Me tehtiin se eka video silloin. When did we do the first video? Like few months ago, like Yeah, 3 when? months or 4 months. Read the number 4. Take it. Oi. Yeah, Ehkä maaliskuussa, eli siitä on nyt 5 kuukautta, 5 months ago. yeah, 5 months. Ja silloin Emil ei osannut yhtään suomea vielä, On. Mun nimi on. koska no, ei hän vaan osannut, mutta nyt hän on kyllä oppinut tosi paljon ja mä lainasin kirjastosta kirjan, mitä me ollaan nyt käyty läpi, niin nyt hän on oppinut siis todella hyvin suomea. Do you want to start with your McDonald's order? Yeah, sure. I'm pro. You're a pro? Yeah. Okay, so nyt mä oon siis, ensimmäinen asia mitä mä opetin Emilille melkein tässä hiljattain oli siis miten sanoa sen mäkkärin tilaus, koska siis Emil rakastaa mäkkäriä. Se syö mäkkäriä varmaan 3 kertaa viikossa. Yeah, I love McDonald's. Yeah. Almost 3 Times a times week. Yeah. Joten sit mä opetin sen edes suomeksi, että hän voisi edes tilata mäkkäri niinku, tilauksensa suomeksi, että voisi aloittaa tällaisista pienistä asioista, koska Emil hän pärjää englannilla Suomessa kaikkialla, niin se ei ole sen takia edes oppinut suomea kauheasti. Okay, so your McDonald's order. Mm. So you drive through, Yeah. and I'm the I'm driving. okay, and I'm the You're the counter? Yeah, Yeah. I'm the counter from Yeah. the speaker. Mm. Okay, moikka, mitäs teille? Moi. Yksi juusto hampurilaisateria. Millä juomalla? Kokis. Okei, tuleeks muuta? Ja 9 nuggettia. Okei, mikä dippi? Palkusipuli. Okei, tuleeks muuta? Ei muuta. Okei, menkää vaan ensimmäiselle ikkunalle. Then you drive to the first window or the last window, whatever. 1 juustohampurilaisateria kokiksella ja 9 nuggettia valkosipulidipillä. Joo. 13,90. Haluatko kuittia? Ei tarvii, kiitos. Okei, kiitos, moi moi. Moi. Really good. Yeah. Really good. Really good! I'm pro, you know. Yeah, you're really good. Mm. Okay, what about the conversation that we've been practicing? Okay. Try. A bit harder. So, where was it again? So, introducing. If you meet someone, right? Mm. Introducing. Like, not introducing, but if you meet someone, the conversation we've been having. Mm. Okei, sitten seuraavaksi tulee keskustelu, mikä me ollaan yritetty harjoitella, tämmöisiä niinku perusjuttuja. Et jos hän niinku tapaa jonkun ihmisen. Okei, moi. Moi. Mun nimi on Jui. Mikä on sun nimi? Mikä sun nimi on? Minä olen Emil. Okei. Mä olen kotoisin Suomesta. Mistä sä olet kotoisin? Minä olen kotoisin Filippiineiltä. Filippiineiltä? Joo. Okei. Mun ammatti on kampaaja. Mikä on sun ammatti? Minä olen ammattisiivooja. Sun ammatti on siivooja? Joo. Tai sä oot siivooja? Joo. Joo, okei. Mä puhun suomea, englantia ja vähän japania. Mitä sä puhut? Mitä kieliä sä puhut? Mä puhun tagalogia ja englantia ja tosi bahan suomea. Yeah. Okei, mä olen suomalainen. Minkä maalainen sä olet? Mitä? Mä olen suomalainen. Minkä maalainen sinä olet? Oletko sä suomalainen? Ei. Filippiiniläinen. Jaa, sä oot filippiiniläinen? Joo. Okei. Sitten... Yeah, that's it. Yeah. Let's see if you understand this. Oletko sä naimisissa? Do you remember the word? Sorry? Oletko sinä naimisissa? Go. Sinä. Sinä. Naimisissa. You're married? Yeah, I'm asking you. No. Are you married? Ei. Ei? Ei. Et ole naimisissa? Ei. Okei. Ei. Vielä. Vielä. Yet. Yeah. Rakastatko sinä minua? Joo. Joo. Joo.
Tosi. Tosi? Joo. Tosi mitä? Tosi rakas. Tosi rakas? Yeah. Tosi paljon. Miksi sinä rakastat minua? Koska. Koska on kaunis. Kuka? Sinä. Minä. Okei, tosi hyvä. Tosi hyvä. Are you gonna get your egg? Do you remember what is egg in Finnish? The same word you have in your language that I'm always laughing at. Kananmuna. Yeah! Kananmuna. And what was muna in your language? Wait. Odota. Are you shouting muna like Yeah. in the city? Yeah. So- Muna. Really? No. Wait. We're just saying wait. Yeah, because you use English. Yeah. Okay. We mix it so much. Yeah. Mikä on sun etunimi? Etunimi? Emil. Okei, entä sukunimi? Cruz. Okei. Mikä on sun puhelinnumero? Puhelinnumero 045. Yeah, don't say it. Ah. Don't say it. 045. Then Yeah. Yeah. Mutta hän osaa sanoa puhelinnumeronsa. Mikä on sinun äidinkieli? äidinkieli Tagalogia. Tagalog? Yeah. Just Tagalog. Okei. Mikä on sinun syntymäpaikka? Syntymäpaikka. Helsinki. Syntymä. Birthplace. Pampanga. Pampanga? Yeah. Okay. Really good. Really good correction. Is your muna still What is mine? minun? Or mun? Odota. Mun. Kananmuna. Kananmuna. My egg. Siis hän keittelee nyt munaa täällä. Yeah. Munan Kananmunaa. Kananmuna. Do you remember what is milloin? Oh, fuck, I said it. Well, do you know what that it is in English? Milloin. Miloin. Because it's koska, right? Yeah, so milloin. It's a question. Miksi is why. Yeah. Mitä is what. So what is milloin? Miloin. Sorry. When? When? Mikä? Mikä paita? Which shirt? Okay, and whose is kenen? Whose car? Kenen auto? Right? So these are now how to use the word like Sentence. Yeah. Do you understand if I say sinä puhut tosi hyvin suomea? You can speak very good in Finnish. Yeah, you can speak very good Finnish. Good. Sinä puhut hyvin Tagalogia. Is it? Yeah, it's correct. Then you can ask puhunko, which is like do I speak? Like Yeah. When we add the ko Yeah. in some verb, then it's a question. Like olenko? Am I? Oletko? Are you? Onko hän? Is she? It smells like ugh. Onks hyvää? Onks hyvää? Tosi. Tosi hyvää. Joo. Mitä mieltä te olette Emilin Suomesta? Mun mielestä se puhuu jo tosi hyvin. Se ymmärtää yllättävän paljon jo. Ja varmaan se on sen takia, että vaikka hän ei niinku osaa suomea, niin vaikka hän on niinku asunut täällä sen 2 vuotta, niin ehkä hänen niinku aivot
omaksunut tätä kieltä jo jonkin verran automaattisesti hänen tietämättään, niin nyt kun hän on alkanut opiskelemaan sitä, niin aivot jo jollain tavalla niin kuin tietää ja osaa, joka auttaa tosi paljon. Esimerkiksi just hän osaa taivuttaa sanoja jo todella hyvin ja niin, koska hän on kuullut, miten me sanotaan asioita. Hän ymmärtää myös aika hyvin puhekieltä, koska mä puhun puhekieltä hänelle. Jos hän ei ymmärrä, siis mä sanon kirjakielellä. Mutta ehkä me lopetetaan tää video nyt tähän. Should we stop the video and end it? Done? Yeah, I think we're done. Yeah. So it's not gonna be too long. Wait, I'm gonna say bye. You know, we should also make another video like this after 6 months or a year, so we could it's see your improving. process. Yeah. It's just water. Mm-hmm. Yeah. Anteeksi. Yeah. Moikka! You say, kiitos kun katsoit. Kiitos kun katsoit. That means thank you For for watching. watching. Yeah. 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 Kun is like, How can I say see you next time? Next video. nähdään seuraavassa videossa. Nähdään seuraava videossa. Yeah, almost. There you can see the SSA Yeah. videossa, which Sassa. means inside the video. Yeah. Seuraavassa inside the next video Seuraavassa videossa. Yeah. videossa. Yeah. Seuraavassa videossa. Yeah. Nähdään seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoit. Kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. Moi.